Kysymys. Mitä sinä kutsut kirjaksi, josta puuttuu satoja säkeitä täydellisesti säilyneitä? Ainakin sellaisen vastauksen saan muslimiystäviltäni. Eilen luimme kohdan Kitab Fadaila al-Quranista, jossa Ibn Umar, yksi Muhammedin kumppaneista, myönsi, että suuri osa Koranista on kadonnut. Ibn Umar julisti muslimeille. Älköön kukaan teistä sanoko, että olen oppinut koko Koranin, sillä mistä hän tietää, mikä se kokonaisuus on, kun suuri osa siitä on kadonnut. Sanokoon hänen mieluummin, että olen oppinut sen entisen laajuuden. Eli olen oppinut vain sen, mikä on säilynyt. Abu Ubaid antaa sitten joukon esimerkkejä puuttuvista säkeistä, puuttuvista kohdista ja puuttuvista luvuista. Luetaanpa, mitä muslimien ensimmäinen sukupolvi sanoi suuran täydellisestä säilyttämisestä. 33 Korani Ibn Abi Maryamista, jotka kertoivat meille Ibn Luhayasta, Abu al-Aswadista, Urva b. Zubairista Aishasta, joka sanoi surat al-Ahza. 33 suuraa lausuttiin profeetan aikana 200 säkeessä, mutta kun Uthman kirjoitti koodit, hän ei kyennyt hankkimaan sitä enempää kuin mitä siinä on nykyään. Joten Muhammedin vaimon, Aishan, uskollisen suuran äidin mukaan 33 kappaletta lausuttiin 200 säkeellä. Mutta kun Khalif Uthman päätti jakaa joitain kirjallisia kopioita Koranista, muslimit löysivät vain sen, mitä luvussa on tänään. Koranin suura 33 sisältää 73 jaetta. Jos nyt suura 33 sisälsi alun perin 200 säkettä, nykyisessä Koranissa 3 jaetta, monta säkettä puuttuu suurasta 33. Aishan mukaan täydellisesti ja ihmeellisesti säilyneestä Koranista puuttuu 127 säkettä suurasta 33. Mutta se pahenee, koska Aisha ilmeisesti pyöristeli alaspäin, kun hän sanoi, että 33 suura sisälsi 200 jaetta. Ismail b. Ibrahim ja Ismail b. Jafar sukua meille Mubarak b. Fadalasta, As-Abian Nujudista, Tsör b. Hubia ensimmäistä, joka sanoi, Ubay b. Kabe sanoi minulle, kuinka monta jaetta laskitko, vai kuinka monta jaetta luit? Surat al-Ahza. 72 tai 73 vastasin, sanoi hän. Mutta se oli ennen yhtä kuin Sur al-Bakra, suura 2, ja meillä oli tapana lukea siitä kivitysjae, sanoin minä, ja mikä on kivitysjae? Hän sanoi, jos aikuinen mies ja nainen tekevät aviorikoksen, kivitä heidät epäröimättä varoituksena Allahilta, sillä Allah on mahtava viisa. Uba ibn Kad, surahan mukaan 33, oli yhtä pitkä kuin suura 2. Mutta kuka oli Uba ibn Kab, jota meidän pitäisi kuunnella? Uba ei ole mikään keskimääräinen sahabi. Hän on Koranin ari. Hän on mestari. Uba oli Koranin mestari, ja Uba sanoi, että suura 33 oli ennen yhtä pitkä kuin suura 2. Koranin suura 2 on 286 jaetta pitkä. Suura 33 sisälsi aiemmin noin 286 säkettä, nyt se sisältää vain 73 säkettä. Voimme sanoa, että mestarin Uba ibn Kabin mukaan yli 200 säettä katosi yhdestä Koranin luvusta. Miten muslimiystävämme vastaavat? No, ne 200 ylimääräistä säkettä kumottiin kaikki. Oletko huomannut, että Koranissa on kaikki muutetun ja turmeltuneen kirjan piirteet, mutta muslimit keksivät syitä kaikkiin muutoksiin ja turmeluksiin ja sanovat sitten, että se on säilynyt täydellisesti. Nykyisestä Koranista puuttuu kokonaisia lukuja ja satoja jakeita. Miksi niin? Voi, koska puuttuvat luvut ja säkeet kumottiin. Entä jos nykyinen Korani sisältää asioita, jotka puuttuivat aikaisemmista Koraneista? Esimerkiksi Mohammedin kumppanilla Ibn Mas'udilla oli vain 111 lukua Koranissa. Hän sanoi, että 3 luvun, jotka ovat tämän päivän Koranissa, ei pitäisi olla siellä. Mitä sitten tapahtuu, kun asioita lisätään? Voi, se, joka jätti pois jotain, mikä on tämän päivän Koranissa. Ibn Mas'ud oli väärässä.
Jos laitamme kaksi tämän päivän Korania vierekkäin ja näemme, että on olemassa erilaisia arabialaisia sanoja, joilla on erilaiset arabialaiset merkitykset. Se johtuu siitä, että Korani paljastettiin monilla eri tavoilla, mutta nämä erilaiset lukemat täydentävät toisia. Kaikki eri versiot ovat Allahilta. Huomaa, mitä muslimit sanovat. He sanovat, että Koranissa on kaikki muutetun ja turmeltuneen kirjan piirteet, mutta silti suuri Jumala Allah on säilyttänyt sen ihmeellisesti. Mutta tämä herättää ilmeisen kysymyksen. Jos Koranin säilyttäminen on ihme, ja kuitenkin Koranissa on kaikki muutetun ja turmeltuneen kirjan piirteet, miten meidän pitäisi tunnistaa ihme? Mikä ihme tässä on? Muslimiystävämme sanovat, että Korani eroaa muista kirjoista. Se on säilynyt täydellisesti, ja silti Koranissa on kaikki muiden kirjojen ominaisuudet, joita on muutettu ja korruptoitunut, lisätty, poistettu, eri sanat eri versioissa. Jos tämä on ihme, se on typerin ihme ikinä. Periaatteessa kertovat meille, Allah sanoi, tiedätkö mitä? Aion tehdä ihmeen. Aion saada Koranin näyttämään täsmälleen siltä, kuin se on muutettu ja korruptoitunut, vaikka se on säilynyt täydellisesti. Muslimit väittävät esittämättä konkreettisia todisteita, että Raamattua, Tooraa on muutettu. Kuinka voisi olla mahdollista muokata jokaista kopiota maailmanlaajuisesti yhtenäisellä tavalla? Oletko löytänyt historiallisia tietoja, jotka tukevat tätä prosessia? Epäilen, että et ole törmännyt sellaisiin todisteisiin. Analysoimme Korania ja hadithia käsikirjoitusvertailujen kanssa. Koranin muutokset ovat selvästi nähtävissä. Tällä hetkellä Koranista on 26 eri versiota, jotka ovat käytössä maailmanlaajuisesti, ja monet kieltäytyvät tunnustamasta tätä tosiasiaa. On tärkeää ajatella kriittisesti eikä sokeasti hyväksyä kristityistä ja juutalaisista levitettyä väärää tietoa. Lisäksi on syytä huomata erot eri käännösten, Koranin versioiden ja alkuperäisen arabiankielisen tekstin välillä on myös kirjasi turmelus. Kenen päätät uskoa, on viime kädessä sinusta kiinni.